Se on jälleen minä. Tänään me näitämme siis niistä tavallisia värävävahte. Sen Borussia Dortmundista. Roman Weidenfeller. Se siis on SL Benficasta Artur. Näytä. Siis se on Fernando Muslera Galatasaraysta. Se on Peter Chelseastä. Mä näyttäisin teille sitä vist. Siis joka taas Victor Valdés. Se Barcelonasta. Siis Manuel Neuer FC Bayern Münchenistä tukevuuset. Siinä. Voyage Chanes Arsenalista. Sitten se siis Kenneth Vermen AFC Ajax. Tukevuuset siinä. Tänäiseksi on se kaikki, joka järkimisessä osassa näyttääkö niitä yleensä kolstoppereita. Ja taikam.